Rosilta kyseisen kappaleeseen, joka on sitten teemana vähän ruokajuttuja. Mutta pyydetään Kuljukoulun 4B-luokka tälle paikalle. Tervetuloa! No niin, kiitoksia. Yritetään nyt puhua mikrofonin niin, että kommentitkin kuuluu, kun kuulemma on ollut vähän ongelmaa, että tuomaiset puhuvat niin nopeasti, että ei oikein tahdo saada selvää.
tiedä sitten pitääkö paikkansa, mutta yritetään ottaa palaute huomioon. Tässä nyt on jotakin kuoro ja luokka, joka tietää mitä tahtoo. Se kyllä kävi aivan sellaisen tästä esityksestä ilmi. Ja kyllä tässä nyt musiikinopettaja Kristinäkin sai aivan hyvää palautetta. Toivottavasti tämä osuus olisi ihan oppilaiden itse keksimä, eikä opettaja itsellensä kirjoittaa. Huomaa, että Roope äidin kanssa yhdessä oli rap-osuutta. No tosi hieno homma. Tässä oli kyllä tunnetta ja solisti onnistui todella hienosti kanssa. Siinä oli tunne ja todella tunsi itsekin, että syvälle sydämeen sattuu. Ja kuoro tuki hienosti tätä solistia, upeata yhteistyötä. Tästä on helppo mennä eteenpäin. Kiitos koko kuorolle. Kiitos Kuulun 4B! Nyt se alkaa jännittävä vaihe. Tuula! No niin, nyt on jännityshuipussa. Kaikki odottaa, kuka on tämän vuoden Kuoroskapan voittaja. Ja se on seuraava Kulju 4B. Kulju 4B! Syvälle sydämeen sattuu. Tulkaa tänne päin. Haluatko Tuula kertoa perusteluita? Kyllä. Kerrotaan perustelut. Ja perustelut ovat seuraavat. Monipuolinen, vahva, tunteikas esitys. Solistit erinomaisia. Itse tehty räppi. Mahtavaa. Koko luokka oli mukana ja välitti upeasti laulun tunnelman yleisöön. Rohkeaa esiintymistä. Te tiedätte, mitä tahdotte. Te haluaisitte voittaa tänään ja niitä teitte. Hienoa. Elikkä Kulju 4 B-luokka. Kyllä. Palkintonahan siis tulee tietenkin vähän Lempäällä mitalia. Saatte mitalin ja sitten tosiaan 6 päivä sarjan kuvauksiin. Pääsette tutustumaan, katsoa, että mitä ihmettä tapahtuu siellä. Pitäisikö meidän vielä kysyä, että miltä teistä tuntuu nyt? Tosi hyvältä. Te olette tosi hyvin onnistuneet. Annetaan isot aplodit Kulju 4B-kuorolle. Tehdäänkö niin, että kerran vielä esitätte kappaleen? Eiks joo? Elikkä näihin tunnelmiin kaikki kävitte tosi mahtavia ihanaa. Musta oli mahtavaa nähdä tämmöstä energiaa Lempäälän lapsissa ja nuorissa. Te olette ihan tykki jengi koko porukka. Mutta nyt kun saadaan teidät kiiteltyä, niin lähtekääpäs kuoroasetelmiin vielä kerran kappale Syvälle sydämeen sattuu.